Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa täällä. Valiomni polarmni täyteläinen. 28% rasvaa. Sehän kuulostaa ihan mukavalta määrältä. Joten otetaanpa sitä pukettia auki. Tuossa on aika mukavan vahva. Vahva tuoksahdus. Kokeillaanpa sitten, ne ei maistaa. Hyvin makosta jyystöä. Sitäkin on mukavasti makua. Sadassa grammassa on 359 kilosaloria. Ja täällä saa pidettyä hyvin muodot kunnossa. No, juuston pitää olla juustua eikä mitään Himskatin kevyt viipaleita. Tätä juustoa kyllä voi suositella. Ei taas veke tiedä mitä menettää. Oikein maukas jyystä, niin minä annan tälle arvosanaksi peräti 4,5/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on Mortonkin.